Nuorisotyöntekijä Hanna tässä moi. Mä ajattelin, että me voitaisiin tänään mennä ihan alkuun ja puhua siitä, että mikä tää vape siis oikeastaan on. Vape on sähkötupakka, mikä toimii joko paristoilla tai akulla. Vapessa hengitetään ja höyrystetään nestettä, mikä usein sisältää nikotiinia, mutta on myös nikotiinittomia versioita. Näissä nesteissä on usein makuaineita, joiden myynti on kiellettyä Suomessa. Vapen käytössä ei synny palamisreaktioa ja nämä sähkötupakat ei sisällä tupakkakasvia. Useita vapen käyttäjiä, varsinkin nuoria, saattaa houkuttaa se, että vapethan on kivan värisiä. Ne saattaa olla hauskan muotoisia tai muuten vaan kivan näköisiä. Ne usein tuoksuu hyvältä ja jotkut jopa maistuu hyvältä. Ne saattaa näyttää vaikka huulipunalta tai kynältä. Viime vuosina vapen käyttö on lisääntynyt. Sähkösavukkeita sä et voi myydä alaikäiselle ja nikotiininesteiden hallussapito alaikäisenä on laitonta. Tästä huolimatta nuorten keskuudessa vapen käyttö on yleistynyt ja kokeilut aloitetaan jopa 4-5-luokkalaisina. Tuu sä meidän mukaan ja oo säkin vapaa vapesta.